Moikka moi, Vevovi tässä. Haluan näyttää yhden yksinkertaisen tempun Teamsista. Nimittäin, miten voit ehkäistä sen, että osallistujat Teams-kokouksessasi eivät voi puhua? Jos pidät vaikkapa koulutusta tai luokkaa Teamsissa, saatat haluta, että oppilaat eivät voi laittaa noita mikrofoneja päälle. Tai jos sinulla on tosi iso tilaisuus, vaikkapa jopa 1000 henkilöön menevä, voi olla, että jossain kohtaa joku laittaa mikkiä koko ajan päälle vahingossa. Voit toki vaimentaa kaikki, mutta se ei estä ihmisiä laittamasta mikkejään takaisin päälle, ja se on minkä haluamme estää. Tämä on Teamsissa kuitenkin helppoa. Aloita näin. Valitse ylälaidasta 3 pistettä. 3 pistettä valittuasi komenna täältä kokousasetukset, eli Meeting Options. Näin saan sivulle näkyville kokouksen asetukset. Täältä etsimme 2 asiaa. Ensinnäkin valitsemme kohdan Salli osallistujien poistaa mykistys ja käännämme tämän off-asentoon. Näin ne, jotka ovat kokouksessa osallistujan oikeuksilla, eivät voi laittaa ääniä omalta kohdaltaan päälle. Kuka sitten on se osallistuja? No se määritetään itse asiassa tästä yläpuolelta olevasta pudotusvalikosta, jossa kysytään, ketkä voivat esittää. Kokouksessa on 2 ihmisiä, on esittäjiä ja on osallistujia. Määrittämällä tästä, kuka on esittäjä, voin rajoittaa sitten sitä, kuka voi puhua. Esimerkiksi valitsen nyt, että vain minä olen esittäjä, jolloin kaikki muut ovat osallistujia. Näin ollen vain minä voin pitää ääneni päällä. Viimeistelen tallennan napilla lopuksi. Voit halutessasi käyttää myös osallistujalistaa täältä, eli tätä näytä osallistujat-nappia, määrittääksesi käsin, kuka on osallistuja ja kuka esittäjä. Mutta tällä tavalla voit nyt määrittää, että osallistujat eivät voi ollenkaan laittaa ääniään päälle, ja tällä tavalla ehkäistä sen, että kukaan ei tahallaan tai vahingossa rupea pitämään ääntä kesken kokouksesi. Vevovi kiittää ja kuittaa.